Moro moro, sehän on sitten melkein katsojen kartta, mutta ei ihan katsojen kartta, koska tää tehtiin mulle alun perin tää kartta, mutta sitten ei kuitenkaan tehty mulle, koska tää laitettiin jakoon teille kaikille. Elikkä don't destroy anything, don't cheat, don't play multiplayer, good luck. Ja tässä on favorite tubersit, elikkä Explode TNT, Wildem ja Timpa. Suurimmat nöyrimmät kiitokset sinulle, hyvä kaverini tää. Ja creator is Jullem 1000. Katsotaan mitä tää sanoo. Psst. Riittaruus. Hei, what the fuu, man? What the fuu, man? Tapatit mut sit heti alkuun. Se oliko kiva juttu? Niin oliko? Ei ollut kiva. Ei nyt ollut kyllä yhtään kivaa kuolla kupsahtaa tuolla tavalla. Mulla obsidiani muuten kädessäkin. Pickaxe. Plus iron bars, you are free. Hieno pitku. Otetaan toi tosta rikki. Sitten vielä toinen, kiitos. Yes! Vapaus koittaa, mahtavaa. Welcome to parkour track level 1. Easy. Easy peasy. Tää olikin aika... Miten mä tuon tuolta saan? En oo menossa alas. Yes, cookies! Mä rakastan keksejä, kiitos paljon. Siksihän mä näin iso olenkin, pullukka kun on syönyt liikaa keksejä nuorena. Hui vitsi, melkein hyppäsin laavaa. Jees, mahtavaa. What is this? Mennään kattoo. Mitä täältä löytyy? Siellä on kakkua, vedetään vipua. No, ei kai mitään sitten. Ei kai mitään, mä en ainakaan kuullu, että siellä olisi mitään tapahtunut. Mitä tää tekee? Checkpoint. Checkpoint. Track 2 normal. Alrighty then, sit lähetään. Voi vitsi. Onks tää muka normaalia, hä? Tää on kyllä jotain hardcore ultimate juttu häsväriä. Voi ei. Ei kyllä on nyt normaali. Mun mielestä tää kyllä lähtee jo aika lailla kovaan settiin tää. Boksista, yes. Tää on tosi vaikea. Yes. Mahtavaa. Ei, meni liikaa. Ei. Voi hitto. No, ei tässä muuta kuin yritetään 55 kertaa tätä hommaa. Siellä joku katsoja, hei, laskekaa monta kertaa mä oon kuollut. Mulla ei ole päällä sitä juttua tässä näin. Kun mapin tekijä laittoi, että ei saa käyttää mitään komentoja. Mä osaan kyllä kiertää sen, mutta en mä halua kiertää sitä. No, voi hyvänen aika sentään. Nyt ei mene kyllä kauhean vahvasti. Siis, tää ei kyllä oikeesti ole mitään normaalin tason parkkauri. Tää on kyllä jo aika niinku vaikeeta. Jos tää olisi normaalia, niin sitten tässä olisi sojapalikoita. Vähän niinku pitemmälti. Jes, nyt menee hyvin. Nyt laitetaan kyllä spawn pointti tähän. Spawn point. Näin. Saadaan jatkaa tästä sitten. Kun kuolla kohta. Justiinsa näin. Sieltä se tulikin. Mä arvasin, että kuolema se kohta vie kaverin. Noin. Jes. Nyt sitten keskitytään. Keskitytään tähän hommaan. Ui vitsi! Lähti vähän huonosti toi nappula mulle, niin... Mä luulin, että kuolema korjasi äsken, mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan kuolla, vai mitä? Mitä se sanotaan? Tosiaan te voitte kaikki käydä testailemassa tätä karttaa. Linkki löytyy tuolta jostain alta. Varmasti heittäkää kommenttia vähän, että mitkä on teidän fiilikset sen jälkeen, kun te olette käynyt kokeilemaan tätä parkkauria ja monta kuolemaa teille tuli. Ja vertaillaan sitten kuolemia. Katsotaan, että kuka kuoli eniten. Voittaja on tietenkin se, joka kuoli eniten. Eikö se? Se saa aina keksin. Ei hitto. Mä kyllä voitan ihan varmasti kaikki kuolemakaunterit. Kukaan ei kuole niin paljon kuin meikäläinen parkkaurissa. Bitch. Eihän tää niin vaikea olekaan loppujen lopuksi. Aika lailla helposti kyllä menee, jos niinku jotain tietää edes parkkaurista. Yes, mahtavaa. Mut sit tulee niinku vielä pahempaa. Hardcore. Voi... What the... Mitä just niinku tapahtui? Mä menin niinku tähän näin. Okei, ja sit mä niinku tässä jo... Niin joo, tässä on tota noin alla noita
noita. Niin ne on tosi tosi liukkaita. Oi ei! Ei siellä äskeisessäkin oli ehkä tommonen, oliko? Näittekö te siellä boksin? Mä en kyllä näe siellä mitään boksia. No. Ehkä siellä, sovitaan, että siellä ei ollut boksia. Ollenkaan. Tänne pitää kyllä laittaa, ei mitään tollasia. Tommonen. Alrighty then. Siellä on taas boksi odottamassa. Yes. Boksia. Mä en yltä siihen. Voi ei. Mä en yltä siihen boksiin jostain. Eikö joo, yltti, hyvä. Hai se sano. Oli söpö. Söpö juttu. Yes, yes. No tää on nyt kyllä helppoa. Helppoa. Muka hardcore. Mun mielestä toi äskeinen oli paljon vaikeampi se ensimmäinen kuin se toinen. Tosta saadaan taas tommonen. Track 4. Vielä harder. No tää on kyllä harder. Oikeesti. Teiks tästä pystyy hyppää vaan tonne? No ei mennä. Ei mennä huijate. No voi hyvänen aika sentään. No nyt on kyllä aika vaikeeta. Täällä on joku salainen reitti täällä alhaalla. Salainen reitti, settinpä sitä odottaa. Nyt on kyllä tosi vaikeeta tää. Jes, ensimmäinen. Ei tääkään oo oikeesti vaikea, aika easy peasy. Easy peasy menee, joo. Heitetään tuohon toi spawn pointtia varmuuden vuoksi välttämiseksi. Toi varmaan ton omaa päätä, eikö ollu? Sen skinin pää, mikä tossa kulmassa oli. Tekään tommosia voi muuten tehdä. Mene äkkiä. Ei päässy. Kertokaapas muuten, miten noita päätä oikein voi tehdä, kun mä en osaa tehdä. Olisi varmaan kiva, että mä osaisin tehdä. Hyvä. Näin. Ja lisää keksin. Smiley face! Lol. Yes, mahtavaa! Final track to hell! Track 5. Hard as hell. Mitä hittoa? You gotta be kidding me, right? Pääsin sentään tänne. Mä en soita mitään musiikkia, mä en ainakaan kuulu. Oho, sori. No, nyt mä en saa sitä enää pois, sori. Sori, mut mun on nyt pakko laittaa se siihen. Mut siis, pitäis mun mennä nyt tonne noin tuleen. Varmaan pitäis olla piisulilla. Onks tää piisulilla? On hyvä. Sitten mä en kuolla kupsaada sinne. Laitetaan nyt tähän näin toi spawneri ja sitten... Äkkiä mennään vaan. Tästä me mennään kivasti vaan. Tää on aika helppo pitää kyllä sanoa. Tää oli aika helppo. Hielen mukaan. Ei tää mikään vaikea ole. Varsinkin jos on peacefulilla. Jos mä olisin ollut jossain muualla kuin peacefulilla, niin toi olisi voinut olla jopa vaikea. Mut siis peacefulilla tää on nyt niin sairaan helppo. Jump down. Ja lisää tuli tommosia kivoja juttuja. Wiu. Mene sinne. Hyvä. Open this chest. Saatiin tommonen kärry sieltä ja sit lähdetään ajelemaan jonnekin päin. Putookohan tää jonnekin kauas kaukomaille? Ei. Hauska. Prestige. Joo, kiitti hei tästä kartasta. Tää oli ihan kiva tämmönen parkkauri. Aika helppo loppujen lopuksi. Vaikka mä luulin, että mä en pääse kauhean helpolla tätä läpi, niin aika lailla helposti oikeesti meni. Ja mulle voi lähettää karttoja kartat miukumaan kuin tevdin.net. Ja ohjeita niiden karttojen lähettämiseen löytyy tevdin.net kautta UKK. Muistakaa tsekata kaikki nuo jutut, mitä tuossa vieressä on, sekä tietenkin mikä tuossa yläkulmassa on. Morjens vaan kaikille, ja näkylä jälkeen seuraavissa videoissa.